siis lankalauantai. Ja minä etsin pääsiäistipu-ateljeeta, kuten varmaan ette ole kuulleet. No kuitenkin. Ajattelin etsiä häntä jostain täältä suunnalta. Taidan hakea minulle tuon vainukoiran. Hetki. Kappas vaan. Juorutätit. Mennään hakemaan tuo koira. Tuossa hän on. Mennään etsimään. Ilmeisesti olemme menossa tuohon suuntaan. Mennäs nyt. Etsi. Etsi, Donna. Hei. Etsi. Toivotonta. Minä etsin yksin. Kas vain. Ateljee oli rakentanut hienon kivikasan. Aivan varmasti. Tunnistan hänen kädenjälkensä. Hän on niin viisas. Taitaa katsoa täältä. Juu, ei ole. Ei tivun tipusta. No, tässä taitaa mennä jonkin aikaa. Joten nähdään.